Jani Honsu Honkavaara, harjoitusottelu Hakaa vastaan päättynyt täällä Koskissa. Mikä oli tämän päivän ottelun isoin opetus? No, jalkapallo on aika raaka maalintekopeli, että meillä oli tänään tavoitteena, että Hakailla on yhtään kertaa maalia kohti. Ja mä en ole ihan varma, että laukoiko ne nyt 2 kertaa vai 3 kertaa ja 2 maalia päästettiin. Aloitettiin hyvin ja näytti ihan hyvältä ja saatiin erikoistilainen maali ja sitten se peli vähän tasaantui. Ja meillä on tällä hetkellä, kun tulee huonoja vaiheita pelissä, niin sitten ne on yleensä tosi huonoja. Ja sitten melkein niin huonoja, että aina rankastaa. Ja se vähän syö joukkuetta, mutta kyllä meidän ei tästä mitään muuta kuin pitää parantaa. Oliko joku opetus, mikä tänään opittiin? No, se minkä mä ehkä sanoin siinä heti alkuun, että jalkapallo on aika raaka tuloksentekopeli. Ja vaikka tässä kuinka puhutaan niin mistä tahansa hienoista pelin nyansseista, niin kyllä aina lopputuloksen edessä pitää olla vaan nöyrä. Näinpä. Oliko Harkka vastustajana kuinka tarkkaan mietitty profiililtaan? Haettiinko siis jo pelitavallisia ratkaisuja kenties hieman samankaltaisia liigajoukkoita vastaan? No ehkä se oli sillä lailla profiililtaan, että meillä oli siinä ekassa Suomen Cupin pelissä meillä oli vähän ongelmia Hakaa vastaan. Että Haka on hyvin puolustava joukko, joka pelaa hirveän suoraviivaisesti ja meillä on ollut vähän ongelmia, niin kuin nyt oli Honkaa vastaan aika isojakin ongelmia, tuommoisia 4-4-2 joukkueita vastaan, jotka vetäytyy hyvin pallon alle ja sen murtaminen, niin se ei ollut meille helppoa. Ja mietittiin silloin, kun pelattiin se eka peli Hakaa vastaan, että noita vastaan voisi ottaa vielä yhden matsin. Ja onneksi tämä järjestyi näin nopeallakin aikataululla. Ja profiililtaan joukkue kohtuu samanlainen, ehkä niin taitava joukkue kuin Honka, mutta meillä on siinä tiettyjä ongelmakohtia on tuommoisia 4-4-2 joukkueita vastaan. Palveli hyvin tarkoitusta. Saatiin nopeasti tuon Honka-pelin pettymyksen jälkeen saatiin toinen peli ja tulos olisi voinut tänään vähän parempi, että vähän toi lopun sisätolppalaukaus vielä harmittaa, mutta kyllä ne tolppa sisään, niin kyllä nekin vaan pitää ansaita ja tällä hetkellä ei vaan ansaita. Liiga käynnistyy KuPSin osalta vajaan kuukauden kuluttua Helsingissä. Onko lisää vastaavanlaisia harjoitusotteluita, kuinka paljon luvassa sillä välillä? Kenraaliharjoitus pelataan 1.4. AC Oulu vastaan Kuopiossa ja se on viimeinen peli ja meillä oikeastaan kun loppuu vähän viikonloppu kesken, kun tässä ensi viikonloppuna olisi mahdollista pelata, mutta meillä on iso osa pelaajista maajoukkueiden mukana, että meillä on 7 pelaajaa maajoukkueiden mukana, niin se vähän rajoittaa, ettei oikein uskalla sopiikaan siihen mitään, vaan keskitytään harjoitteluun. KuPS on päässyt tänä talvena harjoittelemaan jopa poikkeuksellisen hyvin yhtenä ja valmiina joukkueena. Ketkä pelaajat olet mielestäni parhaiten nostaneet tasoaan talven aikana ja joilta voimme odottaa erityisen hyviä otteita myös ensimmäisestä liigaottelusta? No kyllähän me tietysti tätä meidän junioriosastoa nostan esille, eli Niskasen Immi ja Nissilä Urho, että kyllä mä niitä nostan esille, että ne on ollut aika isoja palasia meille tämän talvikauden peleissä ja Savolaisen Sakku kuuluu ehdottomasti siihen joukkoon, mutta Sakella on kyllä armeijaa häirinyt tossa, että hirveän rikkonaisesti on päässyt meidän mukaan ja tietysti noin maalintekijät, Solmu on ollut hyvä talven aikana ja hänellä on tiettyjä ongelmakohtia pelissä, mutta niitä pitää vaan parantaa ja onhan meillä sitten tämä aina yllätyksellinen kuin Volahan Salmi, niin kyllä hän nyt totta kai on sellainen profiilipelaaja, mutta hän on myös vähän sellainen pelaaja, että hänen mukaan myös sitten aina noustaan ja kaadutaan, että välillä vähän sekoittaa meidän omaakin peliä, mutta kyllä meillä on paljon hyvin suorittaneita pelaajia, mutta tietysti fakta on myös se, että tämänhetkistä tasoa niin pitää kyllä jokaisen pelaajan nostaa. Kyllä. Jo sivuttiinkin ja sivusit tuossa alussa Honka ja Kuppiotteluita. Ilves oli se toinen, jolla hävittiin ja Ilves on ollut historiallisesti KuPSille erittäin paha vastustaja. Niin mikä tulee olemaan tällä hetkellä se isoin muutos, kuinka KuPS lähtee haastamaan Ilvestä huhtikuun lopussa Mylymäellä verrattuna sitten esimerkiksi valmistautumiseen viikko sitten täällä Tampereella Pirkkahallissa? No kyllä meillä siis Ilvestä vastaan viimeksi oli tosi hyvä pelisuunnitelma, että Ilves on sen verran laadukas joukko, että ne pelaa aika selkeästi.
selkeästi. Ja se olisi tietysti ollut kiva nähdä, että mikä se lopputulos olisi ollut sitten siinä pelissä, jos olisi normaalina jatkunut sen ilmaista ulosajoa. Mutta Ilves on mun mielestä sillä lailla muuttunut joukkue aikaisemmista vuosista, että se on paljon aktiivisempi eteenpäin, hyökkää paljon enemmän, ne pyrkii pallonhallintaan ja tavallaan tekee vähän itsensä sillä lailla haavoittuvaksi. En mä tiedä, kyllähän viime kauden KuPSkin aika kärsivällinen joukko, että pitää olla vaan kärsivällinen ja puolustaa hyvin niiden hyökkäämistä vastaan ja sitten olla aika raaka ja tehokas niistä vastaiskuista. Ja tavallaan kyllähän Veikkausliigassa ja nykypäivän jalkapallossa ne avausmaalit on aika tärkeitä, että jos niitä vastaan saa avausmaaliin ja ne joutuu vähän avaamaan enemmän pakettia, niin ties mikä lopputulos voi olla. Mutta niin kuin sanottu, että Ilves on vähän profiililtaan muuttunut ja oikeastaan Ilves-peli on sellainen, mihin me saatiin mun mielestä hyvä valmistautuminen ja kaikki näytti aika hyvin menevän, mutta sitten tuommoiset tilanteet muuttaa pelejä. KuPS täyttää tänään 94 vuotta. Kuinka keltamustat arvot ja historia ovat avautuneet tässä talven aikana toimiessa näin perinteikkäässä seurassa? No onhan se, kyllähän mä niitä on historiaa tutkinut ja yrittänyt noista vanhoista pelaajista niin kuin YouTube-videoitakin etsiä ja katsonut muun muassa YouTubesta semmoistakin erikoisuutta ja sitä löytyikin 89 vuoden Cupin voitto, niin siitäkin löytyy jotakin kuvamateriaalia. Kyllä mä oon nyt näitä yrittänyt selvittää, mutta tietysti se on sellainen hauska, KuPS on sellainen mielenkiintoinen suurseura, että sieltä menneiltä vuosilta on aika paljon sitä gloriaa, mutta viime vuosilta ei niinkään. Ja kyllä se mun mielestä semmoisen profiilin luo meidän tämänkin kauden joukkueelle. Että tietysti meillä kaikilla odotusarvot nousee aika isosti ton hyvin menneen, niin kuin sanotaanko Suomen Cupin sen alkuvaiheen jälkeen, mutta sitten pitää taas loppujen lopuksi muistaa, että me ollaan aika nuori joukkue ja kyllä me ollaan isossa haastajan asemassa. Ja viimeksi kun KuPS on ollut haastaja-asemassa vuonna 2010, niin mun mielestä silloin tuli ihan hyvä tulos. No niin, hyvä. Näin vieraalla maalla kun ollaan, niin yksi myyntiargumentti kaikille sudettisavolaisille alkavaa kautta ajatellen. Mitä haluat, että KuPS pystyy tarjoamaan erityisesti vieraskentillä kannustaville savolaisille? No kyllä mä toivoisin, että me oltaisiin semmoinen tavallaan yllätyksellinen ja semmoista nopeata jalkapalloa pelaava joukkue, että sitä me parhaimmillaan tehtiin tuossa talvikauden cup-peleissä. Jos sen saisi siirrettyä ihan sinne vieraskentällekin, että tavallaan sielläkin pystyttäisiin pelaamaan omaa peliä eikä pelkästään vastustajan peliä, niin se olisi mun mielestä hienoa että siellä olisi semmoista tunnistettavaa jalkapalloa, mitä KuPS pystyy pelaamaan myös vieraskentällä. Ja ettei tule mitään semmoista tasoheilahtelua, eikä meidän tarvitse odottaa pelkästään niitä kotimatseja, vaan just ne vieraspelikin olisi elämys. Saku Savolainen, harjoitusottelu Hakaa vastaan päättynyt täällä Koskissa. Mikä oli tämän päivän ottelun isoin opetus? No, vähän lähdettiin varmaan siitä hakemaan sitä, että mikä Honkapelissä meni pieleen, että saataisiin murrettua se vastustajan puolustus vähän paremmin auki ja niin poispäin. Että sitten tietysti ne erikoistilanteet tuli viimeksi 3 maalia, että niistä yrittäisi olla vähän tarjempia siinä. Ja muutenkin oma pallollinen pelaaminen, että sitä pitäisi saada vähän parempaan suuntaan, että oli hieman tahmeita Honkaa vastaan. Miten sun mielestä onnistuttiin tänään? Mun mielestä ihan hyvin lähti peli käyntiin varsinkin ja siitä saatiin 1-0 maali kulmasta tehtyä ja sitten vastustaja sai ikävän tasoituksen kyllä siinä ekalla puolella, että vähän pomppasi ikävästi ja pääsi läpi kaveri, mutta minun mielestä ihan hyvin onnistuttu. Loistavaa. Päädät armeijan harmauden pari viikon päästä. Onko asepalveluksessa miehistymisestä jäänyt yhtään mitään käteen, eli edes välillisesti hyödyttäisi näissä pelikenttätoiminnoissa? No, mitenkä siihen nyt vastasi? On se vähän erilainen tilanne niin sanotusti kauteen lähti, kun alla se armeijan homma, mutta siitä selvitään. Noniin, hyvä. Joukkueen hyökkäyspää on muuttunut myös melkoisesti viime kaudesta ja terveystilanteen ollessa hyvä. On aika varmaa, että positiivista kilpailua peliminuuteista tulee olemaan.
Milläs vahvuudella S. Savolainen pesee kollegat tässä kilpailussa? Toivottavasti he meni hyvin, että tavoite olisi niin saada se paikka sieltä, mutta niin kuin sanoit, niin siellä on aika paljon jätkiä myös, että ei se pelkku saa onnistumisen oikeaan paikkaan, niin eiköhän se niin palkittaisi sen jälkeen. Eli onnistumisilla. Joo. Hyvä. KuPS täyttää tänään 94 vuotta, onko tiedossa? On. Milloin ja missä oli ensimmäinen kosketuksen KuPS? Taisi olla 2012. Se oli tulin pelaamaan niinku KuPS 96 siinä joukkueen kanssa. Viroon lähdin pelaamaan. Noniin. Silloin oli ensimmäinen peli KuPS-paidassa niin sanotusti. Okei, siitä asti siitä. Keltä muusta. No sitten tähän lopuksi, näin vieralla maalla kun ollaan, niin kerros yksi myyntiargumentti kaikille sudettisavolaisille alkavaa kautta ajatellen, että mitä haluat Sakun pystyvän tarjoamaan erityisesti vieraskentillä kannustaville savolaisille tällä kaudella? No, minä lupaan ainakin tehdä kaikkeni kentällä ja auttaa joukkuetta menestykseen. Ja se olisi plussaa vielä, jos itsekin saisi vielä maaleja tehty, kunhan joukkueperäinen. Se olisi ensimmäinen prioriteetti, mutta lupaan antaa, että loppuun asti taistellaan KuPSin pelipainon päälle. Toivottavasti maaleja tulee. Ja toivottavasti kannattajia nähdä niin kotona kuin vieraissa. Joo. Juuri näin. Hyvä, kiitoksia paljon. Kiitos.